Eli tämän seminaari otsikkona on oikeus sosiaali- ja terveyspalveluihin, sosiaaliset ihmisoikeudet ja Suomi. Oikeus sosiaali- ja terveyspalveluihin on meille kaikille periaatteessa ja hyvinkin tarkasti määritelty, mutta käytännössä tilanne aina paikasta ja ajasta riippuen vaihtelee varmasti yksilötasolla ja sitten väestöryhmätasolla hyvinkin merkittävästi. Nyt kaikkihan me tiedämme, että meillä on valmisteltu isoa sosiaali- ja terveydenhuollon uudistusta varmaan jo 8 vuotta tai 4 vuotta riippuen siitä, että minkälaista prosessista tämän aikataulun laskenta aloitetaan. Ja nyt tässä Karille menneen sote-uudistuksen viime vaiheissa nämä asukkaiden tai ihmisten oikeudet sosiaali- ja terveyspalveluihin eivät sitten näyttäneet loppujen lopuksi kauhean paljon painavan tässä lopullisessa päätöksenteossa. Että enemmänkin näytti siltä, että ollaan kiinnostuneita organisaatioiden tai kuntien oikeudesta itsehallintoon kuin asukkaiden oikeuksista sosiaali- ja terveyspalveluihin. Minulle tietysti nyt tämän laitoksen työntekijänä ja sitten ehkä tulevaisuudessa entistä enemmän palvelujen käyttäjänä tilanne on ollut hyvin hämmentävä, kun olen itse ajatellut niin, että sosiaali- ja terveyspalvelut on sellaisia, jotka on nimenomaan suunniteltu asukkaita ihmisiä varten ja niitä valmistellaan niin, että me pystyisimme tulevaisuudessa käyttämään niitä palveluja, joita meidän terveydentila ja kunto ja vointi edellyttää. Mutta nyt tässä poliittisessa päätöksenteossa näytti kuitenkin käyvän sillä tavalla, että näillä asukkaiden tai ihmisten oikeuksien sosiaali- ja terveyspalveluilla ei ollut niinkään suurta painoa tai itse asiassa aika lailla niukka merkitys ja paino verrattuna kuntien oikeuteen, kuntien tai kuntalaisten oikeuteen itse hallintoon. Ja nyt tulevassa uudistusprosessissa käydään varmasti samaa keskustelua vieläkin kärjekkäämmin ja vieläkin isoimmin kirjaimmin, että millä tavalla painottuvat meidän tavallisten ihmisten oikeudet palveluihin ja millä tavalla painottuvat eri organisaatioiden tai instituutioiden oikeudet käyttää, jatkaa valtaansa riippumatta siitä, että miten hyvin meille näitä palveluja järjestetään ja turvataan. Sitten ehkä vieläkin hämmentävämpi kokemus tämän edellisen eduskunnan päätöskaudelta, ainakin henkilökohtaisella tasolla, oli se, millä tavalla, minkälaisiin lopputuloksiin ja minkälaisten kiemuroiden kautta päädyttiin tässä paperittomien terveydenhuoltokysymyksessä. Ja en itse oikein jaksa muistaa sen tyyppistä näytelmää, vaikka aina kohtuullisen varttuneen ikäinen olenkin, että olisi eduskunnassa tai muuallakaan niin kauhean paljon näytelty. Ja sitten itse asiassa lopputulos, joka siitä prosessista sen näytelmän tuloksena syntyi, oli minusta tavattoman, jos nyt kauniisti sanoo vaan, että se oli hyvin ikävä ja sellainen, että ei oikeastaan niin olisi kehdannut televisiota katsella, eikä lehdistä lukea, eikä radiosta kuunnella niitä argumentteja, eikä myöskään sitten sen prosessin lopputulosta. Ja sen vuoksi on hyvin tärkeää, että nyt tässä seminaarissa näitä kysymyksiä käsitellään ja valotetaan hyvin monipuolisesti. Ja toivon, että myös tämän seminaarin esitykset ja myös se keskustelu omalta osaltaan pystyy vaikuttamaan nyt näihin tuleviin tulevaan pallojärjestelmäuudistukseen, varsinkin sitten siihen keskusteluun ennen kuin näin uudistuksen lopullisista linjauksista päätetään. Ja näillä sanoilla toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän tilaisuuteen ja toivon, että nyt nostatte hyvin avoimesti, selkeästi ja myös isolla kirjaimilla esille sellaisia näkemyksiä ja käsityksiä, joita teidän mielestänne nyt sosiaali- ja terveydenhuollossa pallojen käyttäjien ja saavien kannalta tulee tulevaisuudessa painottaa. Tämä seminaari on osa laajempaa ja pitkäkestoisempaa seminaarisarjaa,
joka jatkuu syksyllä ja teemana sen syksyn seminaarissa on valinnanvapaus, joka on myös hyvin keskeinen osa tätä meidän tulevaa sosiaali- ja terveydenhuollon uudistusta. Ei ehkä ole ihan keskustelun alkuvaiheessa tapetilla kaikkein vahvimmin, mutta sitten siinä vaiheessa, kun ryhdytään sitten muotoilemaan tätä uutta sosiaali- ja terveydenhuoltoa, että valinnanvapauteen liittyvät teemat tulevat olemaan erittäin vahvasti esillä. Hienoa, sanavalmista seminaari-iltapäivää teille kaikille.